juuri saamamme tiedon mukaan on juurta jaksain selvitetty, että juuri taikina juuri tekee sen, että leipä on pitkään kuin juuri paistettua. Tulos oli selvä eikä mikään juuri ja juuri nippanappa niukalla marginaalilla saatu. Juuri siksi suositellaankin kokeilemaan talonpoikaa, oivallusta ja muita Pogenin leipiä. Ne ovat aina taikina juuri leivottuja ilman säilyntäaineita. Siinä olivatkin tuoreet leivät... uutiset. Se on juurikin näin. Se on juurikin näin. Se on Pogen.